Kaikilla insuliinipumpun käyttäjillä, joilla on Minimed 670G-järjestelmää käytössä, on mahdollisuus myös käyttää CareLink. Kannattaa, jos on mahdollista, luoda tilin CareLink Personaliin jo ennen hoidon aloitusta. Insuliinipumppuhoidossa on tärkeää, että käyttää niin paljon tietoa kuin mahdollista, että osaa tehdä oikeita hoitopäätöksiä ja myös tehdä oikeita muutoksia hoitoon. CareLink Personalin avulla niin pystyt yhdessä hoitotiimisi kanssa miettiä oikeita ratkaisuja. CareLink Personal-tilin luominen on helppo. Siirry osoitteeseen carelink.minimed.eu ja seuraat ohjeet.